Seuraava tähti, ja hän on Ari. Yes. Ensimmäinen C-kasetti, tai ei ensimmäinen C-kasetti, mutta ensimmäinen heavy C-kasetti, Metallicaa, jotain, joku kokoelma. Se kolahti ihan niinku, siis soitannollisesti, se on vaan niin hienoa kamaa ylipäänsä, toi metalli ja hiivimusiikki, että siitä ei vaan päässyt irti enää. Kuudennella luokalla vissiin, kun lähdin ensimmäiseen niinku oikeeseen bändiin rumpaliksi. Siinä sitten sen jälkeen se onkin ollut meno. Sitten on vaan reenattu ja vähän skeitattu välissä ja taas reenattu ja näin poispäin. Ari on syntynyt vuonna 1984. Saman vuoden marraskuussa Suomen albumilistan siellä 10 oli Deep Purplein levy Perfect Strangers, jonka nimibiisi kuullaan nyt.
Täytyy sanoa, Ari, että kun on kuitenkin suhteellisen pitkään Deep Purplekin diggailu ja on niin luokattoman vanha, että on ostanut ton levyn ihan silloin, kun se ilmestyi. Ja nähnyt ton rundin, jolla Gillan oli vielä sen verran kunnosti jakso laulaakin, niin kyllä sä voit hakea sen duunin ihan mikä päivä vaan. Sä vedät tasaisen hyvin koko ajan. Mulle toi esitys oli vähän ehkä yllätyksetön, mutta hyvä perusveto. Sun edelleenkin sulla on loistava ääni. Mulla oli vähän sama fiilis siinä, että okei, tää on tätä, mitä Ari vetää hyvin ja tätä vetää moni muukin aika hyvin. Mutta se oli hyvä, että sä pääsit näyttämään nyt vihdoinkin sen, mistä sä oot puhunut koko ajan, että sä oot myös heavy-laulaja. Siinä mielessä se oli ihan perusteltu veto. Ja kyllähän sä hyvin vedit, ikävä kyllä. Vetääks joku muukin hyvin tätä kuin Ari ja Bruce Dickinson? Ei kauhean moni vedä hyvin. Sellainen oli ihana havaita, että sä olit ihan hulluna tohon biisiin. Et musta tuntui, että sä olit vaan joku välikappale silleen, että se tuli niin hienosti ulos. Voi että kun keksis jotain vähän niin kuin rakentavaa kritiikkiä, mutta en keksi. Ihana. Ei keksi. Kiitoksia tuomaristolle ja kiitos Ari, se oli loistavaa. Ari, Katja sanoi, että kun sä seisoit tuolla lavalla ja vedit sun biisiä, niin se näytti siltä, että sä olit aivan hulluna siihen biisiin. Onko tää sun lempparibiisi, minkä sä vedit tänä iltana? Se on yksi niistä. Mä en oikein osaa sanoa mitään yksittäistä lempibiisiä, mutta on toi yksi niistä. Loistava biisi. Ari, tuomareiden mielestä hevillä ei hävitä ainakaan tänään. Yleisö on. Hevi kansaa myös. Onneksi olkoon sait vielä jatkossa. Anna.